Niklas Koljander, milläs fiiliksellä Lahden kisa? Erittäin hyvillä fiiliksellä, niin kuin aina Lahden maailmankuppi. Että tänä vuonna vielä erityisesti, kuten paluun maajoukkueeseen loukkaantumisen, syksyn loukkaantumisen takia tai jälkeen, niin kovat on odotukset. Niin, miten valmistautumista on sujunut tuon loukkaantumisen jälkeen? No, hyvin on mennyt. Että olen kumminkin jo niin kuin tuolta lumileiriltä asti pystynyt täyspainoisesti taas harjoittelemaan. Että ihan hyvin on mennyt, ei ole vaan maajoukkueeseen pystynyt vielä itseensä karsimaan. Että vasta kun nyt näihin kevään kisoihin. Että hyvin on mennyt ja nyt ei ole enää kuin tarvitse kilpailla. Entäs keliolosuhteet? Mitä luulet, että plussakeli vaikuttaa? Onko raskas keli hiihtää? Onhan se aina tietenkin raskas keli, kun on kosteita, mutta sukset tulee ison merkityksen ja huomenna tehdään niin kuin aika iso työ suksia testaamalla vielä. Ja mites Lahden kisa, niin tuoko se erityistä latausta tähän hommaan? Tuo ihan ehdottomasti. Täällä on aika paljon hälinää maajoukkojen ympärillä niin kuin koko ajan, että koko ajan kysellään eri suuntiin ja tolle, että kyllä se tuo niin kuin latausta, että kun huomaa, että seurataan.